No niin. Hyvää huomenta ja kohta pitää, ei nyt vielä, mutta kohta lähden liikenteeseen, mutta tossa kuvasin jo hetki sitten videoa. Se on vähän yli melkein tunti sitten ja se on 3 minuuttia, 14 sekuntia full HD:tä. Mulla ei ole aikaa sitä ladata, kun se kestää tunti 11 minuuttia. Ja sitten mulla oli yksi toinen video, joka oli vähän yli minuutin pituinen pätkä. Mä laitoin yhdessä ne, tai editoin niitä sillä, että ne olisi yhdessä ne videot, niin 4 minuuttia 59 sekuntia, niin ei kerkiä lataamaan, kun se kestää tunti 44 minuuttia, tunti 43 minuuttia, tunti 44 minuuttia. Noin suurin piirtein kestää ladata sitä full HD:ta, niin ei kerkiä aamuvideoa lataamaan. Tällaista, kun nämä on nämä full HD:t, niin ne on niin isoja tiedostoja, ettei meikäläisen tehot riitä täällä. Uppitehot riitä täällä lataamaan, kun ei tää anna mitään. Tää vehje ei anna meille täysiä mittoja täällä. Ei se tuota puhelinrasiasta anna mitään. Jos uppi on 0,80 tai 88, niin uppaa nyt sillä sitten yli 5 minuutin full HD-videoita. Ikä ja terveys siinä menee, kun sä niitä upit. Kun ei oo yli megasta uppia, ei millään tule. Jos olisi yli mega, sanotaan, että jos olisi 4-5 megan, yli megankin uppi, niin se tulisi vähän nopeammin. Mutta kun ei se pääse, ei ole nettiä, tähän ei saa. Tämä on huono alue, niin ei saada nopeampaa nettiyhteyttä. Että näin tällä kertaa pitää tehdä, eikä viitti, jos kamera kuvaa full HD:ta, sitä ei viitti muuttaa 360p. Full HD-video muuttuu 360p. Onko siinä mitään järkeä? Ei. Tuntuu, että se olisi perunalla kuvattu. Full HD-video, joka kamerat kuvaa Full HD:ta Full HD:na sen resoluutiona. Ja sit kun sä laitat sen editistä eteenpäin, niin se onkin 360p, se olisi perunalla kuvattu. Tämmönen tapaus tällä kertaa. Meikäläinen yrittää oppia tän minuutti 48 sekuntia Full HD:ta. Jos se nyt tulisi nopeammin kuin tää, ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin. Jos mä en tota kassa ladattua, niin mä lataan tän sitten ainakin näihin kuvia tunnelmiin. Tällainen tapaus tällä kertaa. Kannattaa nyt täytyy alkaa miettiä, miten mä saan nopeamman nettiyhteyden näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.